Oho. Ottaa siitä huolimatta. Saadaan vähän lisää tyyppiä meidän porukkaa. 21 päivää jäljellä. Ei oo paljon, ei oo paljon. Tuolta saisi tehtyä hydria, totta kai. Hyvä jo tässä vaiheessa hydra, se on aika loistava suoritus. Toi ja toi. Joudutaan toikin nyt. Siinä kuuluu rahaa aika paljon, mutta toivottavasti toi pallista auttaa sen jonkin verran näitä tappeluiden keskellä. Mennään tappaa noin, koska palkinto on kumminkin semmonen, joka me välttämättä tarvitaan. Koska liikkumisnopeus on todella tärkeä juttu tässä kentässä. Myrkytää teijät ja saman tien sitten. Sitä tee slow. Että vähän aikaa kuli. Noin. Sieltä on Batmanit vähän lähemmäs, koska niillä on kumminkin se hitaranni. Et pysty vieläkään liikkumaan sinne. Perhana. Ja hitarannilla mä tarkoitan sitten seuraavaa, kun mä saan vuoronitellä. Tätä. Hyökkää, vihollinen ei pysty hyökkäämään takaisin ja se palautuu samaan paikkaan, missä äsken oli. Ja näillä Bloodfurylla on tollakin aivan käsittämättömän nopea liikkumisnopeus täällä pelikentällä, eli saa melkein koko ajan vuoroja. Mutta ette kumminkaan hyökkää niihin. Hyökkätkää hydriä mieluummin. Koska hydrillä on toi defense erittäin iso ja heltti samalla. Eli ne tekee loistavan muurin sun armeija, jos näin voi sanoa. Ja onks noilla no retaliation attackilla hydrillä? En oo kyllä varma kartas. No enemy retaliation, kyllä. Elikkä vihollinen ei pysty hyökkäämään takaisin, kun noilla hyökkää. Että aika hyvä juttu sekin. Mun mielestä nämä hydrat näyttää jotenkin erittäin. Mitenkään tää sanois? Ne näyttää tässä viitosessa jotenkin semmoset vähän heiveilöltä verrattuna tuohon aikaisempiin versioihin. Näytti paljon paremmalta niissä. Ykkösestä alkaen. Mun mielestä todella hienon näköisiä otuksia. Kestänyt joka hirousen noi hydrat. Basic War Machines totta kai, jos me saadaan pallista tällekin, niin sehän olisi totta kai tärkeää. Advanced War Machine saman tien. Odottaa sieltä meidän artefaktia. Mua se on jo käytössä, hyvä. Noin. Boots of the Swift Journey, eli päästään nopeammin sitten kikkailemaan eteenpäin. Uusi tallennus, ja seuraavaksi sitten. Teinkö mä sen City Hallin jo sehän? Tein, okei. Okay. Tuolta saisi parempia hydria, deep hydria. Tuolta saisi sitten Dark Raidereita, ne on niitten ratsastajia. Hyvä nopea yksikkö. Ei niinkään hit and run, mutta silti aika hyvä tyyppi. Mennäs tonne. Tästä saattaa tulla pienet tappiot. Mutta niihän näistä kaikista melkeinpä. Tehäpäs sulle. Ei tehäkään mitään. Me olemme ottaa tyyppejä pois. Prioriteetti on se. Molemmat hyökkää noin Bloodfurryihin. Mä en ihan sata varmasti. Jep. Aina haluu tärkeimmät ryhmäjäsenet pois mun tyypeistä, mutta näin miekin olisin tehnyt, myönnettäköön. Ampukaa niin hydriä vaan. Kyllä. Hydrat kestää teidän iskuja. Noin, päästä hyökkäämään jo. Ja seuraavaksi teen tuho. Bye bye. Oli kiva tuntea. Tuolla olisi peräti kultakaivos. Se olisi kyllä aika tärkeä juttu. Lots of Dark Raiders. Otanko nyt semmoisen riskin, että hyökkää tämmöisellä erittäin paskalla armeella tonne? No, koitetaan. Ainakin palkinto olisi sen puoleen erittäin hyvä, mutta ei näitä on aivan liikaa. En usko millään, että voit. Jopa toi Hydraka ei pysty puolustamaan näitä vastaan. Vaikka se. Ei, en usko. Epäilen. No on paljon. 70 damagea per yksi isku. Jep, sai jo nyt lähtemään yhden. Ei! Että saa tappaa niitä. Hyvä kun hydras, mutta iskee molempia samaan aikaan.
Niitä voitte kyllä mättää vaikka loppuun asti. En välitä siitä. Tehäs teille yksi toi myrkky. Uudemman kerran. Tehokkaampi vielä, hahaha. Nyt ette kyllä saa yksiltä nää lähteä yhteen. Kyllä siis voitto tuli. Siitä huolimatta, vaikka pelkäsin, että aika pahat tappiot saattaa tulla, mutta tää on ihan ok. Piti tuhota se vielä. Idiotti. No joo, palkin tosi arvonen. Katapulttiin mä en kyllä otu tähän Advanced Irristable Magic. Osaa sanoa sitäkään. Se on näitten Dark Elfien oma kyky. Tuo oli kyllä erittäin nanna palkinta, pakko myöntää. Koska kultaa tarvitaan regroittamiseen lisää pörykkää. Magic level 1 olisi ihan kiva. Mennään itse asiassa hakemaan toi tuosta matkan varrelta. Ja tehdä save. Mä luulen, että noikin on niin huonon levelin yksiköitä, että mä varmaan pystyn tappamaan ne vielä Hydrilla. Hydrat pystyy puolustamaan. Juu, en usko, että tästä tulee mitään hätää olevan. Seuraavaksi voitaisiin upata tietysti Deep Hydrat, eli paremmat Hydrat, ne on vähän semmosia mustalaisen näköisiä. Mustalaisen näköisiä. Joo, mennäs tonne. Tää noi pois, että pääsee kovin paljon lähentelemään. 28 damagea. Yllättävän paljon. Nehän saattaa saada yhden Hydran pois. Hetkinen, siis nämä tavalliset hydrat ei pysty parantamaan itseä, mutta deep hydrat ilmeisesti pystyvät, koska niillä on semmoinen regeneraatiohysteemi, että joka vuoden jälkeen palauttaa pikkusen näitä omia yksiköitä sitten ryhmästä takaisin. Ja se ei toimi samalla tavalla kuin toi first aid tentti, että se parantaa pelkästään healthia, vaan se todellakin pystyy resurrektoroimaan näitä tyyppejä sitten takaisin. Labyrintissä pystyy totta kai tehdä itse näitä minotaureja. Erittäin hyvä yksikkö. Wist Wrath on ainakin yksi hyökkäystaika. Mennään tappamaan noin. Joo. Näistä ei pitäisi olla mitään haittaa. Empowered Wist of Wrath. Selvä. Tehdään semmonen. Tuo oli just niitä vähän boostattuja taikoja. Voidaan muuten saada vielä Empowered Meteor Strike ja kaikkea tämmöstä hauskaa. Nää zombit on niin kömpelöitä ja hitaita otuksia, että mennään tälleen, että niin paljon aikaa kun voidaan pelata, niin niin kauan sitten pysytellään loitommalla näillä hyökkäävillä yksiköllä. Ammutaan nyt sen verran, että se ei vieläkään itseasiassa pääsee seuraavalla hyökkäämään. Levitetään vähän porukoitten järjestystä, eli saadaan vielä muutama kymmen pois siitä näillä ampuvilla. Ai. Piti hyökätä niin Dark Raidereihin. Ei hyökätä vielä. Teillä kyllä voidaan hyökätä, koska ei ole retaliationia. Siellä lähdetään karkuun. Yksikin Dark Raiderin kuolema oli aika alakantti kyllä tässä tappelussa, mutta ei se mitään. Ja siihen hyökkäätte. Älkää nyt ottako sitä pois, koska mä tarvin vielä ballista tässä loppupeleissä. Te ette iske kuin kerran, niin mä en teihin koske. Kohta niitä alkaa olla niin vähän, että voidaan kyllä hyökätä ihan meillä vaan. Noin. Hyökätkää niihin vaan. Nyt voidaan kyllä hyökätä. En usko, että lähtee keltään enää yhtään mitään. Otetaan nyt häliä sen samalla pois. Nyt hyökätään kaikilla ja se kuulee siinä. Noin. Siellä on taas Dark Raiderit vastassa. Se on Caragaloita. Takana on totta kai lisää expaa. Horde. No, horde tai horde, ihan sama. Eiköhän nääkin
Kahan on yhdessä päkissä vielä, hyvä. Helppo tappelu. Helppo tappelu, vaikka porukat, nää karkeloit kyllä liitävät aika pitkälle tässä pelikentällä, mutta ei silti niin paljon, että mulla olisi mitään hätää. Noin, blokitaan niitten tiet, niihin ei myrkky teho, kuten huomaatte. Ouch. Taas nyt Dark Raideri pois, harmin paikka. Jolloin pelasin silleen, että ei tulisi mitään isomman luokan tyypin menetystä, mutta näin vaan harmillisesti aina käy mun peleissä, että joku niistä kuolee. Hyvä. Kesti ainakin yhden vielä. Toivottavasti toi meidän tentti parantaa noin meidän. Hyvä. Kuin suoraan käsikirjoituksesta.